Kielteinen imperfekti, osa 2. Harjoitus. Aluksi kerrataan kielteisen imperfektin muotojen muodostamista. Verbityypeissä 1 ja 2 yksikössä päätteet ovat nut tai nyt, monikossa neet. Verbityypeissä 3 päätteet ovat lut, lyt ja leet kahdella ällällä, sut, syt ja seet, rut, ryt ja reet, nut, nyt ja neet, aina 2 samaa konsonanttia. Verbityypeissä 4, 5 ja 6 on myös 2 konsonanttia. 2 n:n päätteet ovat nut, nyt ja neet. Nyt harjoitellaan. Näet ja kuulet lauseet imperfektissä. Muuta verbit kielteiseen imperfektiin. Pysäytä video, jos haluat miettiä. 10 sekunnin päästä kuulet ja näet oikeat vastaukset. Onnea matkaan! Nyt aloitetaan. Eilen minä leivoin suklaakakun. Eilen minä leivoin suklaakakun. Viime lauantaina tapasin kaverin. Viime lauantaina tapasin kaverin. Koulussa opiskelin venäjää 3 vuotta. Koulussa opiskelin venäjää 3 vuotta. Eilen Pekka tarvitsi apua muutossa. Eilen Pekka tarvitsi apua muutossa. Vappuna kävimme torilla. Vappuna kävimme torilla. Eilen minä leivoin suklaakakun. Eilen en leiponut hedelmäkakkua. Eilen en leiponut hedelmäkakkua. Viime lauantaina tapasin kaverin. Viime lauantaina en tavannut siskoa. Viime lauantaina en tavannut siskoa. Koulussa opiskelin venäjää 3 vuotta. Koulussa en opiskellut ranskaa. Koulussa en opiskellut ranskaa. Eilen Pekka tarvitsi apua muutossa. Pekka ei tarvinnut apua siivoamisessa. Pekka ei tarvinnut apua siivoamisessa. Vappuna kävimme torilla. Emme käyneet elokuvissa. Emme käyneet elokuvissa. He lukivat ahkerasti ohjeet. He lukivat ahkerasti ohjeet. Sisarukset joivat teetä illalla. Sisarukset joivat teetä illalla. Koira puri maijaa. Koira puri maijaa. Nousin aikaisin aamulla. Nousin aikaisin aamulla. Lapsena pelkäsin pimeää. Lapsena pelkäsin pimeää. He lukivat ahkerasti ohjeet. He eivät lukeneet runoja. He eivät lukeneet runoja. Sisarukset joivat teetä illalla. He eivät juoneet kahvia. He eivät juoneet kahvia.
Koira puri Maijaa. Koira ei purrut Mattia. Koira ei purrut Mattia. Nousin aikaisin aamulla. En noussut aikaisin toissapäivänä. En noussut aikaisin toissapäivänä. Lapsena pelkäsin pimeää. En pelännyt koiria. En pelännyt koiria. Toivottavasti kaikki meni hyvin. Kirjoittakaa palautetta kommenttikenttään. Nähdään taas!